Kato, se sai sen syttymään. Se pisti alle kuivia heiniä ja sitten päälle noita risuja. Mummi on kyllä ihmeellinen. Se sytyttää tulenkin noin vaan. Iskä olisi kaatanut bensaa päälle, niin kuin se teki juhannuksenakin. Ja sitten se tuli räjähti palamaan ja äiti rähjäsi. Mutta mummi, se ymmärtää kaiken. Joka syksy me poltetaan tällä lailla tulta illalla vähän pimeässä ja istutaan katsomassa sitä pitkään niin kauan, että tuli on väsynyt ja jäljellä on kaupunki yöllä. Se hiillos näyttää siltä, ihan kaupungilta, jonka talojen kaikissa ikkunoissa on oranssit valot. Mummi sanoo joka kesä, että lehmät pitäisi hävittää, mutta ei se koskaan hennu. Lehmät ovat mummin kavereita ja kun se lypsää, se aina laulaa. Lehmistä se on ihanaa. Lehmien lempilaulu on joku sellainen kuin sua vain yli kaiken mä rakastan. Ja silloin niiltä tulee maitoa kuin vaalean sinisestä tölkistä. Katso tuota vaateraa. Ihan kuin sekin olisi tulessa. Keltainen ja oranssi. Ja se loistaa, kun liekit piirtelee siihen kuvio. Isä ja äiti eivät jaksaisi tässä istua. Niiden kännykät kuitenkin kävisivät soimaan ja tulisi kiireinen menu. Moi moi, kyllähän sinä pärjäät, iso tyttö. Katsos, aikuisilla on tärkeitä asioita hoidettavana. Mummin mielestä minä olen tärkeä asia. Me mennään mummin kanssa metsään ötökkäretkelle. Otetaan mukaan ötökkäkirja ja luuppi. Ja mennään ihan lähelle maata ja katsotaan, ketä siellä kulkee. Vanhat kannot ovat ötököitten linnuja. Ja niissä kasvaa niin kuin pieniä pikareita, joissa sateen jälkeen on vettä. Vau! Heti kun me käännetään selkämme, ötökät menevät juomaan. Keijukaisiakin voi metsässä nähdä, jos on ihan hiljaa. Mummi sanoo niin. Isä ja äiti ovat takkeja. Niiden helmat heiluvat, kun ne lähtevät. Ja sitten ovi sanoo pam. Mummilla on päällä vanha, harmaa villatakki. Se sanoo sitä nutuksi. Ja sen äiti on kutonut sen Karjalassa. Karjalassa
oli kai paljon karjaa. Tuli tekee varpaat niin lämpimiksi. Mummi tekee kaiken lämpimäksi. Se tuo pöydälle keltaisia kehäkukkia ja ne tekevät keittiön lämpimäksi. Kaverit ihmettelee, kun kerron mummista. On heilläkin jossakin kaukana kai jotkut mummit. Mulla on mummi lähellä. Nuotion tuli räisky ensin. Mummi sanoi, että puut ovat vähän kosteita. Meillä kotonakin räiskyy aina. Mutta sitten tuuli tulee ihan rauhalliseksi ja lepattelee vaan. Ihan kuin siinä lentelisi miljoona keltaista ja oranssista perhosta. Mummin luona on yhtä rauhallista. Mummin syli on yhtä lämmin. En minä kenenkään muun syliin menisikään. Nyt se tulee just sen näköisenä, että se ottaa minut syliin. Mummin mielestä minä olen pieni tyttö. Se tuntuu kauhean kivalta, vaikka en sitä ikinä kenellekään kehtaisi kertoakaan.
Onkohan tää nyt oikeeta rakkautta? Kun me istutaan tälleen rannalla, juhannuskokon luona, ja liekkien valot nuoleskelee Petun kasvoja. Miltähän se maistuisi? Se luulee, että mulla on kokemusta. Kerroin sille aika huimia juttuja. Valehtelin ikänikin. Se taisi uskoa. Siis että mä olen dokannut ankarasti ja pilettänyt viimeisen päälle ja mulla on ollut suhteita. Juhannuskokossa on vanhat airut. Ne on ihan pystyssä siinä. Missään niillä on soudettu. Onkohan siinä veneessä ollut rakastunut pari? Onko ne souttaneet saareen ja sitten, miten silloin pitää olla? Miten olisi niinku kiihkeen näköinen? Pitääkö olla sille ujo vai kokeneet tuntunen? Miten voi olla kokeneen tuntuinen, jos ei yhtään tiedä? On tää nolo. Mitä mä tekisin nyt, jos Petu yhtäkkiä? Mistä mä tiedän, miten pitää toimia? Miksi tää on niin hiton vaikeeta? Olla silleen, kun pitäisi olla. Yleensäkin. Niin, että muut katsois, että toi on hyvä tyyppi, kun se osaa. Tuli kiipeää airoja pitkin. Tuli hyväilee niitä. Kuin käsi hyväilisi toisen jalkaa, silleen ylöspäin. Sellainen käsi, joka niinku hallitsee homman. Himokas varmaan. Mistä sen tietää, että on himokas? Pitäisikö silmien kiiltää jotenkin? Minne se Petu muuten meni? Liekki nousee ja nousee. Hitaasti ja varmasti. Ja sen alapuolelle jää musta ja muhkurainen surkea ruumis. Mä ajattelen, että ihmisen pitää olla palava. Ei mikään viileä ja kylmä. Pitää kokeilla kaikkea. Pitää ottaa riskejä. Mä en halua elää niin kuin mutsi ja faija. Niissä ei ole mitään elävää. Miten niiden tukkakaan voi yleensä kasvaa? Ei elämässä ole mitään itsestäänselvyyksiä, mitä pitäisi hyväksyä, koska muut sanoo niin. Mä haluan palaa ja tuntea, että mä elän. Että mä ole samanlainen kuin ne. Mun ei tarvitse selittää kenellekään mitään. Mä elän. Nyt se horjuu. Se airovarsi. Se horjuu ihan itsestään kuin tuuli riuhtoisi sitä. Se huojahtelee. Se on just kuin mä. Sinne sun tänne. Nyt se katkee. Se palava yläpää kaatuu ja putoaa veteen. Mitkä höyryt. Kokko pieneni kerrasta. Just kuin mullekin on aina käynyt. Ensin tuntuu, että joku tyyppi on mielettömän kiva. Ja sitten höyryt. Miksi mä aina juoksen karkuun? Petu. Se tulee ja sillä on pullo kossua. En mä oo koskaan juonut kossua. Mitä mä teen? Se ottaa musta kiinni. Ei. Mitä se tekee? Sen käsi. Mä potkasin vahingossa jalalla. Tuleen. Lenkkari tulee ihan kuumaksi. Se palaa. Apu. Pakko päästä lääkärin, Petu. Mun jalka paloo. Vauhtii.
Miten se mummi aina sanoi? Se sanoi, että kyllä myö kuule keinot keksitään.
Ja että toimitusjohtajan piti sitten jäädä kipin vahdiksi. No, itsehän sanoi. Muut meni tietysti samppanjalle. Mikäpäs sen sopivampaa, kun on jääty henkijäämiskurssilla. Samppania ulkoluodella jossakin hevon kuusessa. Ympärillä vain jäätä ja kareja. Helvetin kylmä. Tekee hyvää yrityksen työilmapiirille. Minne ne oikein meni? Ei kuulu edes ääniä. Äsken kauhea kikatus ja meteli. Hei, mitä jos ne on menneet? Jättäneet minut tänne yksin nuotiota vahtimaan. Ei jukolauta. Tulisammuksia äkkiä. Siis miten niin? Jos minä sammutan tulen, niin mitä jää? Luminen luoto eikä mitään muuta. Mistä saan lisää puita? Vettä? Voiko lunta syödä? Jos sinä on vaikka linnunpissa. Eiks mulla konjakkia? Ei sitäkään. Kännykkä? Ei toimi. Mitä mä tekisin yleensä yksin? Kun en voisi sanoa kenellekään, että tulosta mun muistiokoneelta, keitä kahvia, tsekkaa mun allakka. Mutta eihän täällä ole konetta eikä allakkaa. Ei kahvia. Miten täällä voi olla näin hiljaista? Oli hyvä idea etsiä puita nuotioon. Mä sain ne jopa pätkittyä, kun pistin oksat jalan alle ja taitoin. Ne rouskahti kummasti katketessaan. Ne kapinoivat, kun laitoin ne tulen päälle. Mutta sitten ne alkoivat palaa. Mä sain aikaa lisää tulta. Ja lumi maistui ihan puhtaalta. Ei linnunpissalta. Eikä täällä oikeastaan olekaan niin hiljaista. Se vain ensin tuntui siltä. Nuotiossa riksahtelee ja raksahtelee. Ja jäältä kuuluu ääniä. Ihan kuin siellä paukahtelisi välillä. Jäät kai halkeilevat karjen ympärillä. Joku lintu lentää saaren yllä. Ja minä kuulen sen lennon. Miten linnun lennon voi kuulla? Milloin minä olen viimeksi ollut näin kauan hiljaa? Hiljaisuus alkaa soida. Hiljaa. Kohta hämärtyy. Mitäs sitten? Kai minä selviän hämärässä. Siirrän laavun tämän nuotion ääreen. Minä siirrän laavun. Kyllä, minä siirrän ja nukun siinä. Ne vetelöivät jossakin kaukana. Ja minun pitäisi olla mukana. He luulivat kai, että lähdin jo aikaisemmin pois sillä kopterilla. Miksi minulla on heidän kanssaan sellainen olo, että en ole itse mukana? Että olen vain takki? Miksi minulla on paljon parempi olo tässä yksin, nuotion ääressä? Keskellä ei mitään, lunta maistellen. Mikä on tämä kummallinen tunne, joka täyttää minua koko ajan? Onko se rauhaa? Olenko minäkin tyttäreni mielestä takki? Minä haluaisin, että hän olisi tässä minun kanssani nuotiolla. Osaisimmeko me olla? Onko meillä enää mitään mahdollisuutta?
Onko minulla? Se on kevät taas. Katsokaa lapset syvälle sinivuokon kukkaan. Siellä on pieni aurinko. Ajatelkaa, ne ovat nukkuneet lumen alla. Ja viime kesänä
ne jo kasvattivat nuppuja valmiiksi. Ne ajattelivat asian etukäteen. Ja aurinko sai nuput avautumaan. Katsokaa. Tähän rannalle me teemme tulen. Onko teillä lämpöisesti päällä? Silloin aikanaan kiireitteni keskellä kauhistelin ajatusta, että minusta tulisi mummi. Ei minulla olisi siihen aikaa. Sitten jokin minussa muuttui. Se tapahtui kauan sitten kallioisella ulkoluodolla, jossa makasin yksin laavussa nuotion ääressä. Katselin tulta ja tähtiä, ja rauha löysi tien sieluuni. Olin pettynyt, kun kuulin helikopterin lähestyvän, ja minua masensi, kun saari täyttyi metelillä. Lähdin, mutta en koskaan palannut entiseen elämääni. Kun te sitten tulitte tähän maailmaan, opin, mitä on olla onnellinen. Tyttäreni pienet kaksoset, te toitte minulle takaisin hänetkin, oman äitinne. Teille minulla oli aikaa lukea suloisimmat sadut. Teidän kasvonne tulivat minulle niin tutuiksi ja rakkaiksi. Istutaan tässä yhdessä. Katsotaan tulen loimua ja meren yllä lentäviä, kotiin palaavia lintuja. Kuunnellaan kaislojen kahinaa ja minä kerron teille elämästä kaiken, mitä osaan. En minä voi teidän polkujenne suuntaa muuttaa, enkä haluakaan. Mutta voin kertoa teille monta tarinaa. Voin tehdä teidät tutuiksi tulen, meren ja hiljaisuuden kanssa. Voin kertoa, että se, mikä lämmittää, voi myös polttaa. Se, mitä eniten tavoitellaan, voi kalvaa sielun tyhjäksi ja täyttää sen vieraudella. Istutaan tässä yhdessä, jutellaan hiljaa, niin kauan, kunnes tuli on hiipunut öiseksi kaupungiksi. Ja ennen sitä on monta tarinaa kerrottu.